Moi. Nyt ajattelin käsitellä semmoista, että pitäisikö kouluissa olla uskonnonopetusta vai ei. Mä oon itse sitä mieltä, että se on hyödyllistä ja sitä pitäisi olla. Ja ensimmäinen peruste, mistä mä lähden liikkeelle, niin on se, että suomalainen kulttuuri, niin se on vahvasti kytköksissä. Ei ehkä enää niin paljon, mutta ne juuret on kytköksissä kristiuskoon. Jotta me voidaan ymmärtää suomalaista kulttuuria, kun mennään ajassa taaksepäin, niin meidän täytyy ymmärtää, että mitä kristiusko pitää sisällään. Ja sitten se, että ainakin silloin kun oli yläasteella, niin vuosina 14-17, niin siellä meillä uskonnontunnilla käsiteltiin kristiuskoa ja sitten käsiteltiin myös niin kuin muita uskontoja. Että sillä on niin kuin yleissivistävä vaikutus, että me voidaan paremmin ymmärtää tätä maailmaa. Ja sitten se, että jos tänne virtaa muualta ihmisiä, niin ymmärretään heidän kulttuuria, tai siis heidän kulttuuriin liittyvää uskontoa, että mitkä asiat siellä syvästi on juurtuneita johonkin kulttuuriin, mitkä uskonnon asiat. Ja sitten Raamatusta, että joku kritisoisi ehkä sitä, että no miksi uskonnon tunnilla, miksi siellä luetaan Raamattua, että eikö se ole niinku käännyttämistä, niin mä itse olen sitä mieltä, että voisin verrata sitä biologian tunnilla mikroskoopin käyttöön. Eli meillä muistan oli joku tehtävä, missä piti etsiä Raamatun kohta, ja me opeteltiin niinku Raamatun käyttöä. Ja samalla lailla me opittiin, että siellä on kirjoja siellä Raamatussa ja sitten on lukuja ja sitten on jakeita. Niin ihan samalla lailla biologian tunnilla mikroskoopista opetellaan mikroskooppia käyttää, että okei, tossa on zoom ja tossa on tarkennus, että silleen, että en näe sitä niin kuin tuputtamisena. Ja sitten ajatella se uskontoasia, niin se, että se on oppiaine. Ennen vanhaa oli niin, että jos oli maantieto, niin se ei ollut maantieto, vaan se oli maantieto-oppi. Ja sitten uskonto oli niin kuin uskonto-oppi, että se on oppiaine. Vähän niin kuin historia, se on niin kuin, että historiassahan on ne opetusmateriaalit ja tutkitaan sitä historiaa ja opetellaan niitä asioita. No samalla lailla uskonnon opetuksessa Suomessa on kyse siitä, että se on niin kuin oppiaine ja se käsittelee uskontoa, mutta tässähän on tietenkin se sitten, että no, jotain ei kiinnosta opiskella uskontoon. Ja sitten no voisi sanoa senkin, että no mitä sitten, että eihän itteeni ei ainakaan englannin opiskelu kiinnostanut yhtään, mutta ajattelin, että mä nyt edes vähän yritän, koska siitä on kuitenkin hyötyä nykymaailmassa osata englantia. Jos lähtee vaikka matkustelemaan tai jos tapaa ihmisiä, jotka ei puhu suomea, niin englanti on yksi vaihtoehto sitten kieleksi. Mutta tämmöisillä mietteillä ei muuta kuin seuraavaan videoon. Se on moi!